Jatkamme matkaa nyt sitten eteenpäin. Eli Joo. sano muikku, kun haluat hyvää. Näköjään me jatkamme edelleen siellä jossain määrin Itä-Suomen suunnassa. Eli Miia, Aki ja Saara kertovat nettilukion muikkuoppimisympäristöstä. Eli siirretään estraadi sinne Mikkelin suuntaan. Olkaa hyvä. Jes, kiitoksia paljon ja kiva nähdä, että teitä osallistujia on noin paljon mukana. Nettilukion fyysinen toimipiste sijaitsee tosiaan Mikkelissä, mutta tänään ollaan vähän eri puolilta Suomea, niin kuin meidän opiskelijatkin on. Eli mä puhun täältä Jyväskylästä käsin. Mä toimin nettilukiossa psykanopettajana, verkkopedagogina ja kehittäjänä monissa hankkeissa, mukana hankekoordinaattorina ja hanketyöntekijänä. Ja sitten meillä on mukana Miia, joka toimii meidän linjanvetäjänä nettilukiossa, ja Saara on meidän nykyään entinen nettilukiolainen. Ja me halutaan tosiaan kertoa teille siitä, että millä tavalla me on lähdetty rakentamaan verkkolukioa, joka on ajasta ja paikasta riippumatta ja pystyisi vastaamaan erilaisten oppijoiden erilaisiin tarpeisiin, eli aikuislukiopohjalta. Mutta ennen kuin me Miian kanssa lähdetään esittelemään järjestäjän näkökulmasta sitä, että mitä me ajatellaan, että pitäisi tapahtua ja millaisena sen meidän koulutuksen pitäisi näyttäytyä, niin koska meillä on Saara mukana, niin me haluttaisiin ensimmäisenä antaa puheenvuoro Saaralle ja kysyä, että mikä Saara sun mielestä nettilukiossa on ollut jollain tavalla merkityksellistä ja innostavaa, mitä sä oot saanut vietyä mukana nettilukiosta omiin jatko-opintoihin ja mitä se ehkä mahdollisti sulle, kun sä meillä opiskelit? Joo, terve vaan kaikille, eli Saara Limnell. Keväällä 2018 kirjoitin itseni ylioppilaaksi nettilukion kautta. Ja apua. Mitenköhän tässä nyt sitten tyhjentävästi vastaisi sun kysymyksiin. Mulle ensinnäkin nettilukio, se oli ihan hirveän iso mahdollisuus. Silloin aikanaan, kun aloitin, niin asuin tuolla keskellä, ei yhtään mitään, vailla töitä ja tulevaisuutta. Ja sitten mä löysin vahingossa tämän nettilukion, kun mä etsin netistä jotain järkeviä kielikursseja tai jotain, että voisi jotain fiksua tehdä. Ja tämähän oli siis ihan niin kuin mieletön tilaisuus, että mun ei tarvitse lähteä mihinkään, kun siihen ei ollut mahdollisuutta siellä keskellä korpea. Ja silti mä sain kuitenkin suoritettua itselleni kokonaisen ylioppilastutkinnon, niin se oli niin kuin ihan jo sellaisenaan, niin kuin mitä en mistään muualta olisi voinut hankkia kuin Otavan tai Otaviasta. Eli tilaisuutena mulle tämä oli niin kuin se, mitä mä ehkä just sillä hetkellä elämässäni tarvitsin, ja siitä sitten päädyinkin jatko-opiskeleen ammattikorkeeseen. Ja toi oppimisympäristö ensinnäkin muikussa on ihan mielettömän hyvä. Ja se antoi kyllä paljon taas eväitä tuonne ammattikorkeeseenkin opiskeluun. Että niin kuin nyt vertaan itseäni muihin luokkakavereihin, niin mulla on ne digitaidot hallussa. Toki mua ehkä on tietokoneet aina kiinnostanut jo ennen nettilukiotakin, mutta se, että kaikki toi tuommoinen verkko-opiskelu ja muu on aika vaikeaa, jos ei sitä ole koskaan tehnyt. Ja taas sitten ammattikorkeassa noi oppimisalustat ei ole ihan niin selkeitä ja helppoja kuin ne oli muikussa, niin se, että kun mulla on jo valmiiksi älyä ja ymmärrystä, mitä pitää tehdä ja miten pitää tehdä, niin mä oon aika paljon edellä mun luokkakavereita ihan ammattikorkeatasolla. Ja tekstin käsittelytaidot on tosi iso juttu, kun on joutunut esseitä kirjoittelemaan paljon. Ja kyllä niin kuin ehdottomasti kaikille suosittelisin nettilukioa mieluummin kuin sitä lähilukioa. Et siinä joutuu ihan toisella tapaa niin kuin kehittää ja kouluttaa itteensä jo pelkästään, että osaa opiskella. Hyvä. Kiitos Saara. Palataan opiskelijakokemuksiin vielä tuonnempana ehkä taustoiksi, jos jollekulle ei ole nettilukio tuttu, niin ihan lyhyesti vaan totean, että ollaan siis itse asiassa 1800-luvun lopulla perustettuun Otavan opiston kansanopistoon synnytty silloin 90-luvulla, eli alun perin kansanopisto ja nykyisin liikelaitos. Meillä liikelaitoksessa toimii nettilukio ja nettiperuskoulu ja sen lisäksi kansanopistolukio, vapaan sivistystyön koulutuksen ja hanketoimintaa, mutta tosiaan se meidän kampus on siellä Etelä-Savossa Mikkelissä. Joo,
Ja mä voisinkin napata tässä kohti puheenvuoro, eli Sivenin Mia, nettilukion linjan vetäjä. Ja Saaran puheenvuorossa tulikin jo paljon oikeastaan niitä elementtejä, vähän niin kuin tiiserinä teille nyt tuonne jatkoon, mistä mekin puhutaan juuri, eli nettilukio ylipäätään, jos ei ole vielä teille tuttu, niin tosiaan vuodesta 1997 on meillä annettu aikuislukiokoulutusta puhtaasti verkossa. Eli alusta asti se konsepti meillä on ollut niin kuin perusytimeltään sama. Tällä hetkellä meillä on noin 1000 aikuislukio-opiskelijan tutkintotavoitteista opiskelijaa verkossa just siellä Muikku-oppimisympäristössä. Muutama vuosi myöhemmin, 5 vuotta myöhemmin, kun nettilukio oli syntynyt, niin, tai lähtenyt kehittymään, ehkä on parempi termi, niin meillä sitten alettiin tarjota myös aikuisten perusopetusta tällä samalla systeemillä, eli ajasta ja paikasta riippumattomalla siitä irrotetulla tavalla opiskella. Tällä hetkellä siellä, itse asiassa tänään tarkastettiin päivän lukuun, niin pikkasen yli 100-109 nettiperuskoululaista on meillä tällä hetkellä kirjoilla, eli kyseessä on siis ne oppivelvollisuusiän ohittaneet, keneltä puuttuu vielä tämä perusopetuksen päättötodistus. Ja näiden molempien linjojen opintoja on mahdollista suorittaa myös aineopiskeluna. Ja paljon meillä tehdään juuri, kun nuorisolukiolaiset, päivälukiolaiset tekee meille yksittäisiä verkkokursseja ihan sen takia, että nämä on joustavasti koko ajan saatavilla. Ja se on niin kuin mahdollistaa sen omien opintojen, jos joku jää suorittamatta joku kurssi sieltä välistä, niin sen pystyy paikkaamaan tätä kautta. Ja se, kun sanoin, että meillä on tämä sama konsepti ollut jo ytimeltään sama konsepti jo sieltä 90-luvun lopulta saakka, niin se, mitä me on niin kuin haluttu sieltä asti säilyttää, on just se, että se opetus on aidosti niin kuin opiskelijalähtöistä ja aidosti mahdollistavaa myös siellä verkossa. Eli ensinnäkin se, että se opetus on yksilön saavutettavissa tai se mahdollisuus opiskella, on, olipa hän missä tahansa tälle opiskelijalle mahdollista ja milloin tahansa, eli oma rytmi. Se tietenkin edellyttää sen, että lähtökohtana kaikille toiminnalle meillä on luottamus. Eli luottamus siihen, että opiskelija opiskelee itseään varten, haluaa ottaa vastuun siitä omasta oppimisesta. Silloin se niin kuin toimii ja se on mahdollista, ja jotta opiskelija pystyy sen vastuun kantamaan, niin meidänhän on tietenkin tarjottava siihen tuki. Ja sitä tukea me pyritään tarjoamaan monilla eri tavoilla. Me tarjotaan sitä meidän, no se ehkä selkein ilmiselvin on se aineenopettajan tuki siellä kursseilla, kun opiskelija on siellä opiskelemassa, opettajan koko ajan saatavilla siellä taustalla. Opiskelijoilla on myös kaikilla meidän nettilukiolaisilla, nettiperuskoululaisilla oma henkilökohtainen verkko-ohjaaja, joka on semmoinen personal trainer-tyyppinen ratkaisu siellä. Eli on taustalla vahtimassa, että opinnot etenee, opiskelija tietää mitä tekee, osaa käyttää niitä meidän järjestelmiä, vahtii, että hommat toimii ja on koko ajan siellä tukena ja apuna saatavilla. Sen lisäksi myös sen ympäristön on tuettava opiskelijaa, eli niin kuin Saara tuolla aikaisemmin sanoi, että Muikussa oli helppo toimia, niin siihen me pyritään, eli että se on rakennettu sellaiseksi, että se ei rakenna esteitä siihen oppimisen polulle. Myös oppimateriaaleissa se kaikki tuki tulee läpi, eli se ajatus siitä, että opiskelijan pitää pystyä niin kuin navigoimaan siellä meidän kursseilla ilman että se miettii, että mitä tässä pitikään tehdä ja miksi näin piti tehdä. Joo, me päästään kohta kurkkaan vähän myös sitä, että miltä se meidän Muikku näyttää, mutta me työskennellään siis siellä, mutta meillä on jo pitkään ollut sellainen ajatus, että ei voi tarjota lukiokoulutusta ajatuksella one size fits all, että meillä on vain joku yksi tapa toimia ja sitten se palvelee kaikkia meidän erilaisissa elämäntilanteissa ja erilaisissa oppimisen tarpeissa meille tulevia opiskelijoita, niin me ollaan käytetty meidän kurssimuodoista tämmöistä ruoanvalmistusmetaforaa, eli meillä on tämmöisiä aina auki olevia itsenäisiä kursseja, joita me kutsutaan tämmöiseksi buffeepöydäksi, eli että sieltä opiskelija voi mennä noukkiin itselleen sopivat kurssit silloin, kun itse haluaa ja ottaa sieltä ne mieluisat valikoimastaan ja suorittaa niitä itsenäisesti omaa aikataulun mukaan. Mutta me ollaan haluttu tarjota myös enemmän tuettuja kursseja, eli ehkä enemmän tämmöistä niin kuin lähiopetusta vastaavia on nämä ryhmäkurssit, jotka on sitä aikatauluun sidottuja, ja sinne tehdään ikään kuin se pöytävaraus, kun se tarjotaan tiettyä aikaa, ja sitten siellä opiskellaan ryhmänä, eli tietty ryhmä aloittaa sen ja lopettaa samaan aikaan. Ja sitten
2000-luvun puolen välin jälkeen ruvettiin tekemään tällaisia niin kuin ilmiöpohjaisen oppimisen kokeiluita. Niitä ei silloin vielä kutsuttu ilmiöpohjaiseksi oppimiseksi. Nykyään ne menee meillä teema-opintokursseina. Mutta että tämmöinen keittiömetafora, että halutaan päästä ne opiskelijat sinne keittiöön, valitsee itse niitä aineksia ja ottaa selvää siitä, että miten tämä homma niin kuin rakentuu ja miten mä voisin itse rakentaa tämän saman opitun tiedon kuin mitä tarjoillaan buffetissa ehkä vähän valmiimpana ja tuolla alakarttessa sitten ryhmäkursseilla myös aika niin kuin valmiiksi paketoituna, eli tämmöiset ainerajat ylittävät ilmiöpohjaisen oppimisen kurssit, joissa taas sitten pääsee myös tekemään ehkä sellaisia asioita, mitä ei perinteisillä lukiokursseilla pääse harjoittelemaan sitä tutkivaa oppimista, tiedonkäsittelytaitoja, tiedonhallintaan liittyviä taitoja, erilaisia digitaitoja ja yhdistää siihen omaan oppimiseen myös erilaisia taitoaineita, esimerkiksi käsitöitä tai kuvataidetta tai digitaalista ilmaisua. Ja muita semmoisia, mitkä ei ehkä perinteisesti kuulu vaikka sinne matikan puolelle tai reaaliaineisiin tai vaikkapa johonkin kieliaineisiin niin vahvasti. Mutta tämä on ehkä se toinen kysymys, mitä mä haluaisin saada kysyä, että millainen kokemus sulle jäi siitä nettilukiossa saamastasi tuesta ja niistä erilaisista kurssimuodoista, mitä siellä on? Kokeilitko sä kaikenlaisia kurssimuotoja ja nousiko sieltä joku niin kuin ylitse muiden ikään kuin, johon liittyy erityisesti muistoja? Joo, eli siis kaikkia kurssimuotoja olen kokeillut ja kaikissa kurssimuodoissa on kyllä omat hyvät vahvat puolensa. Että niin kuin toi non-stoppi-homma just, että voi tehdä koska haluaa, oli niin kuin mun mielestä mulle se paras, että koska mä usein opiskelin yöllä tai semmoisina aikoina, että se opettaja ei varmasti ole siellä paikalla, niin tavallaan että se antoi sen vapauden tehdä koska halusi ja omaan tahtiin. Mutta sitten esimerkiksi ruotsia ja matikkaa mä suoritin ryhmäkursseina. Et siinä oli tavallaan se semmoinen tiiviimpi tuki, että se opettaja piti enemmän niin kuin oppitunteja ja oli läsnä. Ja se oli niin kuin taas näissä vaikeissa aineissa niin kuin tosi hyvä. Et ei niin kuin tuntunut semmoiselta, että mä nyt täällä yksin hakkaan päätäni seinään ja mistään ei tule mitään, vaan että sitä niin kuin reaaliaikaista opetusta oli kumminkin tarjolla ja opettaja läsnä. Ja se oli niin kuin tosi, tosi hyvä sit silloin, kun ei itse pärjännyt. Ja taas ilmiökurssit oli ehkä haastavin omalla tavallaan, mutta ne oli kuitenkin ehkä se, mistä mä sain kaikista eniten niin kuin tuonne ammattikorkeaopiskeluun eväitä mukaani, koska siellä se opiskelu on, itse siis opiskelin tämmöisenä monimuotototeutuksena, eli aika itsenäistä opiskelua, niin se on nimenomaan tätä tällaista ilmiöopiskelua, että mulle annetaan hirveellä ja materiaalia, ja päätä itse, mikä aihealue on se sun juttu ja tee siitä niin kuin ryhmätyö. Niin se, että tästä ilmiökurssista sai jo niin kuin niin paljon itse valmiiksi eväitä, että niin kuin viime keväänä heti ensimmäinen ryhmätyö, mikä tehtiin, niin kaikki muut oli aivan hukassa, että kun mikä tämä tämmöinen juttu ja mistä mun nyt pitää kirjoittaa. Ja itse oli jo valmiiksi ihan kartalla, että hei, no tämä nyt on tällainen juttu, että tässä nyt pitäisi ensin päättää, että mikä meitä kiinnostaa ja sitten tehdään yhteistyössä tässä, että jokainen etsii vähän tietoa sieltä täältä ja koitetaan kasata sellainen hyvä informatiivinen paketti, niin työ on tehty. Mutta tämä oli ehdottomasti sellainen, mikä niinku ilmiökurssi siis, että opetti niinku taas siihen sellaiseen ammattikorkeaopiskeluun niinku tosi paljon. Joo, ja Saara, että on oikeastaan yksin ton kokemuksen kanssa. Aika monet opiskelijat onkin sanonut, että varsinkin ensimmäisellä kerralla, kun lähtee ilmiöoppimiseen mukaan, niin se saattaa tuntua joskus jopa ahdistavalta, että kun siinä pitää ottaa se tavallaan sellaisia valmiuksia, ehkä harjoitella, mitä ei tule sitten muilla kursseilla. Mutta joo, kiitos. Ja tosi kiva kuulla, että ne on myös hyödyttänyt siellä jatko-opinnoissa. No sitten mä nappaan taas puheenvuoron ja sanon ihan vaan lyhyesti tästä meidän muikusta. Se ei lähdetä tarkemmin sinne nyt uimaan, mutta sen, että meillä on tämä oma verkko-oppimisympäristö nimeltä Muikku, jota kuka tahansa voi käydä katsomassa tuossa osoitteessa www.muikkuverkko.fi. Sieltä pääsee sinne avoimelle puolelle rekisteröitymättä tutustumaan niihin kursseihin. Ja tämä on itse rakennettu avoimen lähdekoodin oppimisympäristö. Ja ollaan siitä aika ylpeitä. Se on aika kiva ja selkeä ja toimiva. Sinne on rakennettu kaikki meidän kurssitarjonta. Meidän ei ole tarkoituksena ollut rakentaa sinne verkko, niin kuin oppikirjoja verkkoon, vaan ne on ne yksi toteutus siitä kyseisestä kurssista. Eheä pedagoginen polku,
jossa on tehtäviä, harjoitustehtäviä, arvioitavia tehtäviä, oppimispäiväkirjaa, monipuolisesti sitä, mitä oppimisprosessiin tueksi tarvitaan. Ja niitä kannattaa ehkä, jos kiinnostaa, niin käykää itse katsomassa. Sen kerron sitä tuotantoprosessista, että mehän itse tehdään ne kaikki kurssimme. Tuotetaan, me rekrytään yleensä opiston ulkopuolelta joku aineenopettaja, kokenut aineenopettaja, jonka tukena on meidän aineryhmäihminen kertomassa sitä meidän näkökulmaa, minkälaisia piirteitä me halutaan niille kursseille mukaan. Kurssien opettajat antaa oman panoksensa siihen, mitä he haluaa niillä kursseilla olevan. Ja sen sanon vielä erikseen, että spiikkaajia hankitaan aina niin kuin natiivit, että meidän kielten kursseilla on natiivi äänet. Ja onneksi OPS aina vaihtuu riittävän usein, niin meillä on ollut aikaa harjoitella tätä tuotantoprosessia ja laatukriteereitä me hioa, että ollaan päästy tuottamaan niitä kursseja tässä nyt riittävään tahtiin. Mutta ei tästä ehkä sen enempää. Käykää katsomassa, josta saa kysellä sitten meitä tarkemminkin, jos kiinnostaa. Hyvä. Mutta ehkä tähän loppuhuipennuksena, verkko-opiskelu on usein kovin staattista hommaa, niin me tehdään myös paljon sellaista, mikä on niin kuin OPSin ulkopuolista. Ja yksi meidän tämän vuoden teemoista, tai meidän tämän vuoden teemavuosi on Muikku liikkuu, eli liikkuvan verkko-opiskelun teemavuosi. Eli me halutaan kannustaa kuukausittain vaihtuvilla tällaisilla haastekuukausilla meidän opiskelijoita liikkumaan ja pitämään huolta myös sitä omasta hyvinvoinnista sen koneella istumisen lisäksi. Siihen toi löytyy myös avoimesti verkosta, kun etsii, niin pääsee tutustumaan meidän liikkuvan muikun teemavuoteen, josta saattaa myös tulla jopa ehkä ITK-esitystä tarjolla, että miten ollaan lähdetty sitä asiaa edistämään. Meidän toimintakertomuksiin pääsee tutustumaan meidän nettisivuille, eli kun menee osoitteeseen www.nettilukio.fi, niin sieltä pääsee tutustumaan meidän eri vuosien toimintaan, mitä kaikkea ollaan tehty, millaisia hankkeita ja kehittämistehtäviä on edistetty. Ja yksi vinkki tähän, ITK täyttää tänä vuonna 30 vuotta, me täytettiin pari vuotta sitten 20 vuotta nettilukiona, ja jos haluatte, niin pääsette kurkistamaan, että mitä ne alkuperäiset nettilukion tekijät, osa alkuperäisiä ja osa nykyisiä tekijöitä, niin kertoo siitä, että miksi, miten ja millä tavalla lähdettiin toimintaa edistää ja rakentaa. Pari minuuttia taidettiin aika ylittää, mutta kiitos, kun jaksoitte kuunnella. Kiitos myös Saaralle, kun pääsit mukaan kertomaan vähän omista kokemuksista nettilukio-opinnoissa. Ja meihin saa olla yhteydessä ja tutustua meidän toimintaan nettisivujen kautta lisää. Hyvä. Hei, paljon kiitoksia Miia, Aki ja Saara. Aivan erinomainen esitys ja tietenkin aivan huikeita työtä teette siellä. Ja odotatte suurta joukkoa. Äkkiä ajatellen siellä 1000 opiskelijaa, niin te olette jo melkoisen kokoinen lukio koko valtakunnassa. Että lähes varmaan suurimpia. Hienoa työtä. Tuolla on ollut vähän vinkkejä tai noita osoitteita on tullut tuohon noin. Ehkä minulle pari lyhyttä kysymystä olisi tässä näin. Nyt kun teillä on tämä muikkuverkko tämmöinen avoimen lähdekoodin, niin onko sitä niin kuin saatavilla vapaasti, jos joku muukin haluaa, esimerkiksi joku lukio haluaa ruveta tekemään kursseja tai ammatillinen oppilaitos, niin pystyykö se käyttämään muikkuverkkoa sellaisenaan? No, tässä on semmoinen haaste, että kun me ollaan kunnallinen toimija, Mikkelin kaupungin liikelaitos, niin mehän ei voida niin kuin myydä tätä oppimisympäristöä yksistään käyttöön. Se ei ole mahdollista, mutta meidän kautta on kyllä mahdollista tehdä niin kuin yhteistyötä sillä tavoin, että saa niitä yhteistyösopimuksen kautta meidän materiaaleja, meidän ehkä opettajapalveluita tai palvelupaketteja käyttöön. Sellaista yhteistyötä on mahdollista tehdä. Sellaisia kokeiluja on niin kuin käynnistymässä kyllä. Ja tuossa on just laittukin, että niin, ehkä vähän täydennyksenä, kun Anne laittoi, että pelkkä koodi ei itsestään riitä, että koodi on sikäli kyllä niin kuin avointa, ja sitä koodausprosessia tehdään myös melko avoimesti. Sen lisäksi, että meidän materiaalit on avoimia, niin myös sitä koodia työstetään avoimesti, mutta se ei tietysti tosiaan vielä itsessään tee sitä ympäristöä, mutta että voi olla yhteydessä, jos ei löydy, mutta mun käsittääkseni voi olla, että ei löydy googlaamalla, mutta on kyllä avoimesti niin kuin koodia jaettu, ja sitä avoimesti myös työstetään tuolla niin kuin koodareiden kesken avoimesti parannetaan. Ja hyvä, joo, mä luulen, että teillähän on huikea kokemus tämmöisestä virtuaalisen oppimateriaalin tekemisestä ja sen kokonaisuuden pyörittämisestä, niin mä luulen, että sitä osaamista varmaan ruvetaan kaipaamaan entistä enemmän kuin tässä kuuntelee. Täällä Tampereen seudulla niin täällä on tehty opettajavoimia nyt paikallista
oppimateriaalia ja siinä yhteydessä varmaan on hyvä, että olisi, voi olla esimerkiksi teidän kaltaisiin osaajiin yhteydessä. Sitten vielä lopuksi lyhyt kysymys. Nythän paljon tuossa ekassa esityksessäkin niin tuotiin esille tätä muun muassa adaptiivisia oppimisjärjestelmiä, niin onko teidän kurssit vielä adaptiivisia? Eli tarjoavat aina juuri sopivan tasoisia tehtäviä ja haasteita opiskelijoille, vai onko ne edelleen tämmöisiä, voisiko sanoa, niin kuin jäsennettyjä siten, että siinä edetään sen mukaan niin kuin, vähän niin kuin oppikirjassa? Voi että kun oltaisikin saatu jo tekniikka kehitettyä niin pitkälle, että ne adaptoitus ihan vielä estää. Se on kyllä meillä ollut keskusteluissa ja haaveissa ja työn alla, mutta ei olla vielä siellä. Oppimisanalytiikkaa on yritetty ja kehitetty sinne kyllä mukaan, niin, mutta meillä on ollut kärki siinä, että niin kuin lähinnä visualisoidaan niitä opiskelijalle niitä opiskelijan toimia. Hyvä. Ja sitten jonkun verran tehtävätasolla, materiaalia tehtävätasolla sitten sellaista niin kuin manuaalista adaptiivisuutta siellä, että opiskelija pystyy valitsemaan, mutta ei tosiaan automatisoitua vielä. Selvä, hyvä. No, mutta aivan erinomaista ja toisaalta on aina hyvä, että on vielä niitä seuraavia askeleita, mitä sitten mitä kohti kulkea, minkä sitten hyväksi katsoo, kun näitä kehitetään eteenpäin. Kiitos paljon. Aivan hienoa työtä.